Tilasin tuossa Huutonetistä nyt sitten pitkästä aikaa DVDn ja se on suomalainen DVD, eli tarkoittaen suomikantinen DVD ja maksoin tästä paketista postikuluinen tasan 105 €, eli keräilyharvinaisuus on kyseessä, mutta tämä saattaa olla kyllä viimeinen DVD, minkä mä ikinä ostan. Mutta ennen kuin mennään siihen, mitä täällä boksin sisällä on, niin mä voisin vähän kertoa siitä, mikä on mun DVD-keräilytausta. Eli hommasin DVD-soittimen vuonna 1999 mun mielestä. Mä menin silloin kouluun, muutin Virroille silloin ja olin siellä pari vuotta, niin opintolainalla hommasin ensimmäisen PC-tietokoneen. Siinä oli mä muistan sen, että se oli 20 gigatavua kovalevyä ja mä en muista mikä ne muut tekniset speksit oli, mutta tässä tietokoneessa oli sitten myös DVD-asema ja siihen aikaan tietokoneet ei ollut niin vahvoja, että ne pystyisi niin kuin lennosta purkaan sitä DVD-koodausta tällä, niin siinä oli mukana semmoinen erillistä DVD-purkua varten semmonen kortti, Real Magic vai mikä sen nimi oli. Ja siinä oli oikein kaukosäädinkin vielä, että saakeli Super VHS pistettiin sen kortin perseeseen ja se sitten telkkari. Ja sieltä lähti sitten piuhat myös sitten vahvistimeen tai telkkari, että tuli ääni. Eli periaatteessa se oli niinku DVD-soitin tietokoneen sisällä. Ja oi, se oli kyllä mahtava. Siinä oli vielä semmonen ominaisuus siinä, että sieltä Windowsin asetuksista pystyi vaihtamaan sen DVD-aseman aluekoodia. Mun mielestä siinä ei ole mitään rajaa, että montako kertaa sitä pystyi vaihtamaan. Että tää oli ihan tätä alkuhistoria hämärää sitten kyllä tää. Ja, melkein varma siitä, että mun ensimmäinen DVD oli Region 1, Fight Club, tai sitten Region 1 Matrix. Se oli ihan... Kummakin oli ihan state of the art. Mutta se, mikä oli kaikista tärkeintä, että piti hommata DVD-soitin, oli se, että DVDllä oli just tullut tämä kyseinen Criterion Collection Unrated-versio Robocopista. Olin lukenut Gorehoundista tästä ja tiesin, että se oli Laserdiscillä julkaistu, mutta sitten kun tuli DVD, mä otan, nyt jos koskaan, niin nyt on aika päivittää sitten. Ja isolla rahalla, mä en mitenkään muista, mistä mä sen tilasin. Se ei ole tää sama kappale, tää on tullut jostain, olikohan tää Acemanin lahjoituksissa, missä se tuli sitten. Mutta siis tää sama versio mulla oli sitten kyllä tää. Sitten muistan, kun sitten aloin ostelemaan näitä DVDtä sitten kotimaassa, niitäkin alkoi Anttilan Top 10 osastolta löytyä, niin se oli Warner Brosilta tuli mun mielestä ensimmäinen iso setti, tai ne alkoi sellainen säännöllisesti julkaisee, että siellä tuli näitä tämmöisiä, miksi se sanotaan, snapperikeissejä, niitä tuli ja jos en nyt ihan väärin muista, niiden hinta oli 129 markkaa tai 139 markkaa ja sitten oli näitä kalliimpia Egmontteja sitten, joiden hinta taisi olla 189 markkaa, ne oli selvästi kalliimpia. Niitä ei ollut opiskelijabudjetilla kauheasti varaa ostaa, mutta aina silloin tällöin Warneria kyllä tuli hommattua. Lisäksi oli Scanbox siihen aikaan, joka pisti ulos matskua ja tulikohan sitten pari vuotta myöhemmin sitten Future-filmikin alkoi pistää niitä sitten. Että näin. Ja nykyään nämä monet keräilee näitä Egmont Entertainmentin julkaisuja ja siihen on kyllä syynsä. Ne oli siihen aikaan ne oli tosi deluxe-julkaisuja. Mä en ole ihan varma paljonko niitä julkaistiin. Videospace-tietokannassa niitä on joku 800 on näitä Egmonttia listattuna DVD:nä, mutta nyt tarkoitetaan niitä ihan ensimmäisiä alkupääjulkaisuja, missä on se semmonen Egmont-logo sitten. Niin en ole varma, sielläkään ei varmasti kaikkia ole listattu, mutta kyllä niitä paljon tuli ja tuntui siltä, että niitä tuli joka kuukausi aina joku 5, joten oli täysin mahdotonta pysyä tällä opiskelijabudjetilla sitten niiden ajan tasalla sitten, koska hinnat oli selvästi kalleimpia kuin Warner Bros. Sitten minä olen kyllä kerännyt DVDitä. Aika lailla tuli ostettua silloin Discshopista silloin, kun se oli vielä voimissaan, niin kun tuli joku uusi hyvä julkaisu. Esimerkiksi tämän muistan hommaneeni, Rosemaryn murhaaja heti tuoreeltaan, kun tää julkaistiin. En millään muista, mitä hän olisi maksanut silloin uutena. Olisiko 20 € tai jotain sitten. Niin
Tää oli tosi yllättävä julkaisu, tuli Sandrew Metronomilta, siis tää slasher-klassikko sitten Joseph Ziton elokuva, ja mun mielestä aika lailla kasarin parhaimpia slashereita kyllä, mutta oli vähän odottamaton julkaisu, tämmöiseltä niin kuin, periaatteessa niin kuin mainstream-julkaiselta tuli tää, eli tää piti heti tilata, mutta Discshopista tuli paljon tilattua, ja varsinkin sieltä niin alennuksista sitten, niin sieltä haalittua kaikkea, mitä oli sen, esimerkiksi Shabrosit löytyy tuolta hyllyn päältä kaikki, mitä siellä, mun mielestä nyt Shabrosseista maksoi niin kuin 3 euroa kappale sitten, ja näistähän monet on nykyään tosi harvinaisia. 20 julkaistiin Showbrosia sitten. Laittakaa kommentti, jos haluatte joku Showbros DVD-spesiaalin sitten, joo. Ja muita sitten on tullut tosi harvinaisia, tämänkin muistan varmasti Discshopista hankkineeni uutena, tai sitten tarjouksesta, eli James Glickenhausin tämä peiten nimi Soldier, eli Soldier, joka on oikein hyvä väkivalta-elokuva. Suomikantinen löytyy tästä peiten nimi Soldierista, ja tämähän on semmonen, tää on 13 euroa tää suoraa toimintaa hankittu sitten tuolta Tampereen elokuva-aitasta silloin, kun se oli vielä Laukontorilla, niin vaihdossa on jotain vienyt ja ottanut sen sitten sieltä, että tää on kans semmonen yksi todella harvinainen tää suomikantinen suoraa toimintaa kyllä. Mitä tiedettä monet ehkä havittelee, jokseenkin ei-anamorfinen kuva on tässä. Toisin kuin sitten Delta Force, jossa on mun mielestä anamorfinen kuva. Ja molemmissa näistä sitten on tää suomalainen K16 ikäraja. Ja sittenhän tuli Delta Force 2kin suomikantisen. Ja tässähän huomataan, että tää on niinku sitten heti jo niinku 18 ikäraja palluralla sitten varustettu. Eli silloin liikutaan niin vuoden 2001 sitten toiselle puolelle. Eli 2001 Suomessa vaihtui toi videolaki, tai se kumottiin se vanha paskalaki, mikä oli nämä K16-tarrat, ja tuli sitten tämä K18 ja K15 tarrat sitten. Mutta oli tässä vielä pari, no itse asiassa, hei, mä rupesin miettimään, että ei ole varmaan kauhean yleinen tämä Clive Barkerin Lord of Illusion suomikantinen K16 tarralla varustettu, niin semmoisen otin tuosta hyllystä. Tämä ei todellakaan mikään kattava harvinaisen DVD-ohjelma. Jos te semmoisen haluatte multa, niin mä oon pistänyt linkkejä, pistän tähän kuvaan linkkejä, niin voitte mennä sitten tämän jälkeen katsomaan niistä. Oon tehnyt montakin tämmöistä DVD-harvinaisuuskatsauksia, mutta yksi on vielä näytettävä. Tää oli mulla siinä aikaisemmassa ohjelmassa harvinaiset DVD, niin tämä on Invasion of Body Snatchers, jossa myös on tämä K16-tarra, mikä tarkoittaa, että se on tullut sitten joskus 99-2000 julkaistu sitten vielä. Tästä on 12 euroa. Sitten elokuvaa ei tästä maksettu. Ei yhtään paha kyllä. Mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin nythän nykyään on Blu-ray tullut jo. Blu-ray tuli se 2007, 2008 ja oli heti niin kuin ajahermolla siinäkin sitten. Että siinäkin taisi olla sillä lailla, että ei ollut varsinaista Blu-ray-soitinta, vaan mulla oli läppäri sen yhdessä vaiheessa, missä oli Blu-ray-asema ja siitä sitten vittu, olikohan se edes HDMI? Kai se oli pakko olla HDMI-liitin, mikä siitä tuli pihalle siitä, mutta aina kun käyttää tietokoneella tuommoista niin kuin median toistoasemaa, niin se on aina oma paskavito lisähankaluus siinä, koska niin kuin, ei se ikinä ole yhtä niin kuin kätevä kuin tommonen omistettu tämmönen pöytäsoitin kyllä, niin muistaakseni ensimmäinen Blu-ray, mitä hommasin, niin taisi olla ihan toi Mad Max Asfalttisoturi, se suomikantinen sitten, kun oli niitä tullut kyllä. Ja vai hetkinen, olisiko se ollut se Hardware, mikä tuli Optimum Releasingilta UK:ssa sitten. Se on ihan ensimmäisiä kyllä oli toi, mutta niin kun, ei nyt mennä Blu-rayhin. Mutta olin sanomassa sitä, että nyt on Blu-rayt ja varsinkin 4K, eli en mä enää oikein näe syytä, minkä takia sitten hommaisi DVDtä, koska niin kun, mä en nyt välttämättä tarvi, niin kun, tiedätkö, jos siinä on englanniksi puhe tai englanniksi teksti sekä että, niin se riittää mulle ihan hyvin, tiedätkö, niin kun, ei mun tarvi niin kun, tiedätkö, niin kun suomenkielistä tekstiä välttämättä saada niin kuin leffa. Mutta monessa tapauksessa on niin kuin ainoa versio on, niin kuin, tiedätkö, jos haluaa suomenkielisellä tekstillä, niin ei ole esimerkiksi Blu-rayta Rosemaryn murhaajasta tai ei ole kyllä Lord of the Illusionsista. Eli
Suomessakin pistettiin mun mielestä aika lailla tämmöistä obskuuria kamaa DVD-aikana pihalle verrattuna tähän Blu-ray-aikaan. On Blu-raylla jotain hyviä tullut kyllä, enkä sitä sano, mutta kun Suomi ja Pohjoismaat on yleensä siis kohtalaisen tämmöinen rajoitettu markkina-alue, niin se on ihan ymmärrettävää, että ei kannata varsinaisesti tuoda semmosia mitään kauhean marginaalisia elokuvia, koska ne ei myy. Ja siis periaatteessa keräilijät, jotka on kiinnostunut vaikkapa Roosemaryn murhaajasta, niin ne varmaan on hommannut ne sitten jo ulkomaisina Blu-rayna, jotka yleensä on sitten myös paljon kattavampia sitten esimerkiksi ekstroiltaan ja kuvan laadut saattaa olla parempi, ääniraidat ja näin. Sen takia ei niitä varmaan kannata tuoda. Mutta nyt sitten itse asiaan. Mikä voisi olla Vilholla viimeinen DVD, mikä hyllyyn kelpuutetaan? Tätä on pitkään etsinyt kyllä, siis mä oon sen kerran nähnyt aikaisemmin myynnissä. Ja silloin muistaakseni hinta nousi, mä huutelin sitä huutonetissä. Jos en nyt ihan väärin muista, niin mä olisin luovuttanut huutelun sitten jossain 140. Voi olla, että mä muistan väärin, että se on ollut vähemmän, mutta ei se ainakaan enempää ole kyllä ollut. Mutta silloin luovutin ja satana se söi mun sielua prikkeille aina tähän asti. Tää on tosiaan toinen kerta, kun mä ikinä näen tätä myynnissä. Mä en itse asiassa ole avannut tätä pakettia. Täällä voi olla ihan mitä vaan, tiedätkö, että vaikka jotain koiran paskapökeleitä, mistä mä sen tiedän, mutta eiköhän tämä myyjä Timo ole ihan luotettava henkilö ja on pistänyt tänne ihan real McCoy, joten nyt sitten avataan tämä ja katsotaan mikä voisi olla semmonen, mikä on Vilhon viimeinen DVD sitten. Oi, tätä historian havinaa. Oi. Tää on hyvin pakattu ainakin. Se on taattua. Totta kyllä, että kiitokset myyjälle sinne, että nyt on package auki ja siellä se näyttäisi olevan kyllä. Oi. Tässä on myyjä oikein tiisannut sitten, että mitä tuleman pitää, siellä lukee tommonen. Mikä se voi olla? Mikä se voi olla semmonen, mikä on enää viimeinen DVD, mikä meikäläisen kokonaisuudessa puuttuu? Oi, kyllä. Se on se, tarantula, oi, tarantula, jättiläishämähäkki hyökkää, suomenkielinen kansi, suomenkielinen takakansi, suomenkielinen ikäraja, kaikki löytyy siitä, eli tämmönen sieltä löytyy, eli Jack Arnoldin science fiction elokuva vuodelta 1955. No niinhän se lukee tossakin. 50-luvun science fiction elokuva ja se täytyy pistää merkille, että tätähän ei ole Suomessa julkaistu ikinä VHS:llä, kuten muitakaan Jack Arnoldin science fiction elokuvia. Itse asiassa Suomessa julkaistiin tosi huonosti näitä 50-luvun science fiction filmejä VHS-aikaa. Nyt yhtäkkiä ainoa mikä tulee mieleen on toi siis Thing from Another World, toi Howard Hawksin tuottama elokuva. Se löytyy Star Video julkaisemana. Mutta nyt, siis muuta nyt ei yhtäkkiä pullahda mieleen. Kirjoita ihmeessä kommentti, jos tulee mieleen niin kuin VHS-aikaan tulleita näitä 50-luvun elokuvia. Mutta Suomessa jotenkin tosi, en mä tiedä. Onkohan ne sitten niinku ajatellut, että ei suomalaisia kiinnosta nämä tämmöiset science fiction monsterihommat sitten, mutta väärässä ainakin on, koska mua ainakin on kiinnostunut. Mä oon aina niinku pienestä pitäen kiehtonut tää genre. Muistan silloin joskus, kun lueskelin Verikekkerit-nimistä kirjaa sitten. Se oli mun suosikki chapteri, siinä oli se 50-luvun jättihirviöt ja science fiction. Sen kappaleen mä luin monta kertaa ja ajattelin, että säkeli, mistähän näitä leffoja näkee. Ja ei nyt mitään mahdollisuutta nähdä, siis ellei niitä televisiosta tullut. Muistan, että yksi Jack Arnoldilla on ainakin Vierailijat ulkoavaruudesta näytetty mun mielestä PTV-kanavalla ja sitten Creature from the Black Lagoon on näytetty monta kertaa. Mutta mikä tämä elokuva, mistä tämä nyt sitten kertoo? 55 vuoden elokuva. Tässä näyttelee ensinnäkin John Agar, joka on monessa näistä science fiction elokuvasta ja se on oikein tuttu tämmönen science fiction
äijä niin sanotusti, Mary Corday ja Leo G. Carroll. Niin tarina on hyvin yksinkertainen, eli tää pikkukaupungin tämmönen lääkärismies sitten ihmettelee, että mitä saatanaa, siellä on semmonen äijä, millä on semmonen akrikooma tai joku semmonen, siis tosi harvinainen tämmönen sairaus, mikä niinku saa joku luut kasvaa liikaa tällä, että mitähän saakeli, että tää ei ole mitenkään järkeä, että niinku yhtäkkiä tää äijä on niinku, mikä oli ihan normaali pari päivää sitten, niin se on yhtäkkiä paisunut kuin pullataikina saatana. Että mitä vittua täällä tapahtuu? Se sanoo, että what the fuck is this fucking bullshit? No ei sano kyllä, ei 50-luvulla sanottu tollain, ei ainakaan elokuvissa. Niin, sitten käy ilmi, että siellä aavikolla on semmonen rohvessori, jolla on apureita siellä töissä, niin luetaanpa sitä takakansi nyt. Professori Gerald Deemer on valmistanut erikoisravinteen, jonka on tarkoitus olla apuna, kun kasvavaa ihmisväestöä kohtaa ennakoitu ruokapula. Kun erityisen ravintoaineruiskeen saanut juoksija hämähäkki karkaa tutkijoiden laboratoriosta, se kasvaa 30-metriseksi hirviöksi ja kauhistuttaa ihmisiä Arizonan maaseudulla. Just näin. Tää takakansi ei kuvaa ollenkaan sitä agrikoomaa, vaan kun se menee suoraan tähän asiaan. Elikkä sillä äijällä, tutkija-äijällä on niinku semmonen helvetin isos kasvanut tarantula siinä sitten. Ja totta kai se yksi äijä, mikä on muuttunut sotteeksi agrikooma-zombieksi, se rikkoo se lasivitriini ja sieltähän se hämähäkki lähtee ja saakeli lipettiin sieltä. Ja tosiaan kasvaa sitten koko ajan isommaksi ja isommaksi näin. Hyvin tyypillinen 50-luvun science fiction elokuva. No mä nyt spoilaan, tää on kuitenkin vanha elokuva. No ensin tää hämähäkki sitten totta kai imee lihat pois parilta jätkältä sieltä ja nää poliisit, että mitähän vittua täällä tapahtuu. Ja sitten lopussa ne poliisit yrittää tehdä keskelle tietä dynamiiteilla ansa ja bum räjäyttää, niin sitten tää optisin efektein tehty hämähäkki sitten kävelee vaan siitä yli. Mutta ei huolta, nimittäin soitetaan ilmavoimat paikalle ja siellä on hävittäjälentäjä, jota näyttelee itse Clint Eastwood. Joo. Clint Eastwood näyttelee tässä niin kuin uncredited roolissa siis semmoista hävittäjälentäjää, sillä on semmoinen visiiri naamalla, että sen näkee vaan silmät sieltä. Mutta äänestä tunnistaa ja silmistä tunnistaa kyllä selvästi, niin se menee sitten, joo, ei mitään, aloitetaan pommittaan pojat, niin ne tiputtaa napalmia hämähäkin päälle ja that's it. Hämähäkki meinaa, ei edes superhämähäkki pysty niin kuin napalmia voittamaan, se on ihan varma. Tai Clint Eastwoodia, kyllä. Ei nyt mikään science fictionin mestariteos, eikä parhaimpia edes 50-luvulta, mutta kyllä mä tykkään just tämän tyylistä elokuvista, jättiläismonsteri-elokuvista. Erikoistehosteet ei ole mitään parhaimpia. Ne on tosiaan, niin kuin sanoin, tehty optisesti, eli se on 2 kuvaa pistetty päällekkäin. Se on ihan selvästi joku aito tarantula, mitä ne on kuvannut sitten sillä lailla, että ne on green screenannut jotenkin sen sitä kuvasta, niin kuin, että se sopii siihen ympäristöön siihen, että joo, tavallaan se on varmaan ollut niinku siihen aikaan, wow, että niinku, tää on tämmöistä niinku CGI, sen aikaista CGItä, mutta nykyään näyttää kyllä ihan suoraan sanottuna paskalta. Multa löytyy kyllä tää Blu-ray, saksalainen Blu-ray. Siltä mä katoin sen ennen kuin mä avasin tän, joten tää filmi on nähty kyllä ja olikohan tää nyt sillä lailla, että aikaisemmin mulla ei mitään muuta versiota. Mun mielestä tätä tarantulaa ei ole tullut Suomen televisiosta, mutta korjakaa ihmeessä, jos on väärästä. Mutta sen mä tiedän, että niin noin muut Arnoldit on kyllä tullut. Niin. Mutta katsoin sen tästä ja tässähän oli hienosti ekstrana myös sitten tää saksalainen 8 milliä Super 8 versio ja sitten Normal 8 versio. Eli mitä se tarkoittaa, niin on se, että aikana ennen kuin oli VHS-nauhureita, niin on myyty ihmisille tämmöisiä filmikakkuja, mikä on niinku lyhennetty versio niinku kyseisestä elokuvasta. Eli sä pystyt niinku 10 minuutissa katsoa niinku highlightsit siitä elokuvasta, niin semmonen oli siinä. Ja sitten tässä oli muuten Jacklin haastattelu. Tässä ei täällä ole mitään ekstroja tässä. Ainakaan takakansi sanoo, että on mitään ekstroja. Mä skannaan tämän kannan ja pistän sinne videospaceen ja pistän linkkiä tonne, voitte mennä katsoa sitten tarkempia tietoja molemmista julkaisuista kyllä sitten. Jack Arnold myös tuli sitten, tää löytyy kans suomalaisena, ai. Siis sen takia multa mä haluan, että mun Suomi DVD Jack Arnold kokoelma on täydellinen, koska löytyy Vieraat ulkoavaruudesta, eli toi It Came From Outer Space, ja sitten tietysti Mies, joka kutistui, eli Incredible Shrinking Man, ja
tosiaan tiedän sen, että myös Jack Arnold on tullut Suomessa ulos myös Blu-rayna sitten Creature from the Black Lagoon, joka on ehkä Jack Arnoldin paras, tai siis niin kuin ehkä eniten tunnettu elokuva sitten. Ja sehän myös siinä Blu-raylla on myös 3D-versio, että niin kuin se kannattaa hommata haltuun. Mutta näitä 3 muuta ei ole Suomesta tullut. Suomi-kanti ei todellakaan ole tullut. Nyt kun kerta tämä science fiction kokoelma on nyt valmis sitten, niin tämän myötä niin meikäläisen niin kuin Wanted DVD-lista on täynnä sitten. Onko tämä viimeinen DVD, mitä mä ikinä ostan? Todennäköisesti kyllä, mutta never say never. Että jos tulee jotain tämmöisiä outoja kioskitoimintoja ja tämmöisiä, niin voin kyllä ostaa niitä sitten. Joku heräteostos Kirppikseltä, jos näkyy joku tämmönen, niin kuin vaikkapa joku Pamela Andersonin toimintaelokuva tai joku Don the Dragon Wilsoni tai sitten toi Billy Blanks elokuva on Kirppiksellä, niin voin mä ostaa. Että ihan sillä lailla, että jos se elokuva itsessään kiinnostaa. Mutta sellainen keräilylistalta, niin nyt ei puutu yhtään mitään, joten niin kuin se on siinä 2025 kokoelma on ehkä täynnä sitten niin kuin DVD:den osalta sitten, eli vuodesta 1999 2025, 26 vuotta DVD-keräilyä takana, mutta legenda silti jatkuu kanavalla ja puhutaan lisää myös DVDistä, ei siinä mitään, mutta tämän osalta sitten olen mielestäni tehtäväni tehnyt. Pistä kommenttia, kiitän, että katselit ja paina tykkää ja tilaa myös kanava. Nähdään seuraavassa videossa sitten, moi! Yeah.